on nyt ollut varsin joululaulussa, mutta tämä on jänis istui maassa. No, voitelisitko sinä siinä ne soraääni, jos minä yritän kysyä? Ei edes pysyvät puolet. Mistähän me lähdettäisiin luovumaan? Olisiko se tuo aika hyvä? Heipä puolukoista höllerön, höllerön. Puolukoita survotaan, raato alkaa turvottaa. Syöpä pois, syöpä pois, syöpä pois. Alatovit päästä keitettiin, keitettiin. Possu pääsi Turkistaan, kattilasta kurkistaan. Varotaan, ettei se hyppää. Rosolit ne joutaa kompostiin, kompostiin. Kyllä sentään kinkku on paras ruoka verraton. Rosolit laatikot